mitään. Jatkuu pöytäkirja. Poliisit ei tiedä mistään mitään. Poliisit ei tiedä mistä mitään. Ei mennä linnaan. Ei mennä linnaan. Ei. Ota nyt. Pitää laittaa lisää. Panna lisää kynää. Noniin. No, Ei mennä linnaan. Kesken tää jo. Ei mennä linnaan. Ota nyt. Tää on jo kesken jo. Tässä oikeuskanslerin haittaa. Akkurin maski. Ei mennä linnaan. Ei mennä linnaan. Ei se nyt haittaa. Ei mennä linnaan. Mä oon muuten näin, joka ei oo menossa linnaan. Joitakin asioita olisi Älä! Ystä kyllä. Ei mennä linnaan. Ei kun olisi poissa. Kirjoita ei mennä linnaan. Olis Ei, kiva mutta olla vaan se poissa kyllä. Se on linnasta. kynä. Ei kun olisi poissa. Olis kiva olla poissa linnasta. Olisi poissa. Ja